Heps kukkuu, eli tää on mun toinen videopostaus. Ja mä oon listannut 10 asiaa itsestäni tällaiselle paprolle, tai jostain vihkoseen. Elikkä nyt tästä lähtee. Mä oon 17-vuotias. Toinen. Omistan 3 lemmikkiä. Koiran, kanin ja kissan. 3. On hullu ja sekopäinen ihminen. Plus positiivinen. Eli positiivisuutta löytyy vaikka kuinka paljon. Vaikka muille jakaa. Sitten 4. Pelkään käärmeitä oikeasti luonnosvitusti. Mä pelkään käärmeitä yli kaiken. Mä en pysty vaan kertakaikkisesti olemaan tuolla luonnos. Jos mä näen käärmeen, niin mä juoksen pakoon. Ja mulle tulee sellainen vitun iso paniikki. 5. Jos pitäisi valita asia, mitä ilman en pystyisi elämään, niin se olisi totta kai kaverit. 6. Vihaan itse rakkaita ihmisiä, jotka luuloo itsestänsä liikoja. Ja sitten vihaan ihmisiä, jotka valehtelee päin naamaa. Ja muutenkin ihmisiä, jotka valehtelee ja puhuu paskaa selien takana. Kaikkia muuta tällaista. 7. Mä en pysty juoda kahvia. Syy siihen on se, että mä vihaan kahvia. Se on musta pahaa, hyi, hyök. 8. Mun lempiväri on pinkki, musta ja valkoinen. Ja sen näkee mun huoneen sisustuksesta. Sitten myös mun pukeutumisestakin joskus välillä. 9. Jos sais muuttaa elämästä jonkun jutun itsestänsä tai jotain muuta. Jonkun jutun kumminkin näin. Vaan tosta vaan muuttaa jonkun asian. Niin mä muuttaisin sen, että mä haluaisin tän syövän hevon kuuseen tai yksistään hevon perseeseen. Ja 10. Jos saisin valita paikan, mihin matkustaisin, niin se olisi New York tai Lontoo tai Pariisi tai Turkki. Elikkä siinä oli 10 faktaa itsestäni ja lisää saa lähettää mulle tulemaan kommentteihin. Kiitos. Toivottavasti tykkäsitte ja toivottavasti tulette tykkäämään. Minä haluaisin lisää katsojia ja tilaajia. Ja videoihin aiheita lisää, kiitos. Tämä oli tässä. Katsellaan taas. Heippa kukkuu.